Kun se alkaa mukaan nyt kuvaamaan. Se on nyt päällä, mutta se on enemmän täyttämistä. Katsotaan toimiiko se. Jaha, okei. No, katsotaan miten se toimii. Joo. No niin, sitten. Pitää saada tonne ja tohon väliin, se olisi hyvä. Tuo kamera pitää olla tuossa kesken. Joo, no ei sitä tiedä kuinka laajasti se ottaa. Joo, me oon nyt laittanut semmoisen. Se ottaa vähän laajemmin. White. Niin. Medium on ottanut, se vähän hyvä laatu kuitenkin. Joo. Katsotaan nyt mitä toimii. Niin, katsotaan sitten. Mä ajattelin, että mennään tämän meidän homman kokkouksen jälkeen kauppaan. Joo. Niin ei tarvitse ostaa minun viikkoon tavaraa. Mä sitten hermoilla, kun mulla on aika rauhallinen viikko. Joo. Me saan kotona sitten tehdä jotakin, eikä tarvitse miettiä, että ei oo sitä eikä oo tätä. Joo, mennään. Käydään Coopissa, sieltä löytää kaikki. Ei mulla ole mitään isompaa. Niin, sitä mä ajattelinkin, että olisiko lauantai-päivä, niin voi olla semmonen hyvä päivä, että voi käydä lähes. Joo. Aivan. Pannaanko tuota vähän pienemmälle radioa, ettei se kuulu? Se on aivan samasta. Koittaa nyt tätä vaan harjoitusta. Niin, että katsoo mitä tapahtuu. Onko siellä mitään? Niin, harjoitusta vaan mä katsoin sitten mun datassa, tuliko sitten mitään. Miten sä saisit tuon äitin pois tuosta? Niin, retuseera. Joo, ja pitää kyllä... Rediseera. Joo, rediseera. Klippaa klistra, tehdä semmonen annan formi. Joo. Joo. Sittenhän voi tuolla iPhonellakin tohon laittaa iPhone ja panna senkin päälle. Ahaa. Joo. No sehän olisi tietenkin kans kun yksi ajelee, niin saa lauleskella ja jutella. Joo, ja sitten se on helpompi rediseerata kotonakin, mutta niin. kyllä tämäkin onnistuu. Joo. Kaikkia vehkeitä sitä sullakin on. No, niitä on tietenkin intressi ollut. Joo, tämä on aika vanha tää kamera jo. Joo. Mutta se toimii. Me kotona harjoittelin vähän, kokeilin sitä ja Joo. pystyi katsomaan mun datalla. Sitten mulla on toinen kamera, mikä on vähän... Tuota minä pelkäsin. Joo, Androidin ommia. Joo. Siihen pitää olla semmonen, mikä on mulla tässä kortin alla. Se... Tuo sillä aikaa, katsotaan mitä tapahtuu. Hyvinhän se voi tuostakin tulla pian. Aivan hyvin. Joo. Mitä minä koitin... Mitä minun piti katsoa? Kun sekin toimii vielä ihan hyvin. Eikö minun pitää harjoitella se istumajumppa, kun minä panen CD siihen dataan? Että miten minä... Kato, että kun minä koplaan sitten telkkarin sen. Ja että minä panen sen tietokoneesta sen oikean päälle, vaan että tulee se CD-osa. Kun kyllähän minä nyt nämä osaan nämä minun externminnet ja musiikit, nehän minä tiedän mistä minä haen. Joo. Mutta lukkeehan ne vissiin silloinkin kun panneen CDn päälle. Että missä on mitäkin. Datassa pitäähän siihen tulla semmonen, että spela CD tai joku muu. Jos se CD paitsi Niin. Kato, kun se on CD:llä se minun istumajumppa. Voisi olla, että se tajuaa. Muuten sun pitää avata jonkun spelare. Niin, joku semmonen, joo. Mutta kyllä minä ehkä ostaisin, mutta kun minä vain saisin sen aikaiseksi. Nyt siellä laittelin näitä loppisjuttuja aika paljon. Joo, että niin, mulla on nyt niitä retrokankaitakin. Yksikin kangas palaa 750 maksun netillä. Joo. Helkatti. Joo. Tähän voisi laittaa semmosia jalkoja. Joo. Siinä se olisi hyvä. Joo. Ei kyllä se on retrokankaat on aina, ne on aina hienoja. Ne on paksuja ja hyviä. Voi helvetin 16. Niillä on pemaari. Niin, pakkohan sen oli ajaa ohi. Joo. Tässä ei saa ajaa kuin 50. Se pitää kuitenkin kääntymään niin. Joo, ja jarruttaa pitää. Älä jarruta kun menee. Ei mitään tyhjää jarruttaa. Höpö, sinnehän se menee, joo. Aika sairasta homma. Joo. Eikö siisti auto mulla? Joo, onko sä pessu? Joo, mie pesin toissapäin. Eikö ole ihan puhas? Joo, on puhas joo. Tämä... Itekö pesit? Joo, Sä viet nyt pessuun? Ei nyt, ei. Tämä on käynyt siellä. Niin se on käynyt jo. Joo. Joo, niin sitä mä ajattelin. No niin.
Minä ajattelin sitä vain, että siinä minun parkkipaikan kohdalla, kun tulee autosta ulos, mulla on hirveästi hiekkaa. Niin heti ensimmäisenä päivänä minä sain kannettua tähän auton pohjalle hiekkaa. Että jos sinä harjalla viittit sen vettä pois. Mitä? Sun täytyy heittää sen lapio pois. Mitä? Se lapio, älä lapioi enää mitään. Niin, että ei saa hiekkaa hommata nyt. Nyt sä jättää sitä. Joo, jätästä. Tuo menee tuo ukkeli tuosta ohi. Pitää pumpata takarengasta vähän. Joo. Niin se pitää harjata pois se hiekka tästä ovesta tuosta tai siihen pitää olla matto ja sitten harjetta saa kengät puhistaa ja ennen kuin nousee auto. Kun nyt tässä matossa on hiekkaa, minun pitäisi tämä ottaa pois ja puhistaa, mutta kun siinä on sellaiset pienet mutterit. Ei ole mutterit, kun Ei tuo autoja. semmoinen lukko, että kun sen pitää panna suoraan ja sitten ottaa matto pois. Sitten puhistaa hiekat niin pois. Niin on semmoset, joo, niin on mullakin. Niin minä ajattelin, että mulla on vaikea niitä ottaa irti. En ole saanut vaan kiinni niitä. No kato, kun se ei ole originaalimattoja oikeastaan. No. Mutta jos ostaa Toyotaan, on originaalimaton. Pitää vaan panna se oikein päin. Siinähän on toinen leviämpi ja toinen. Joo, mutta se et ole reikää ei mene kunnolla. Se et oo kattonut. Oo, katto. Ei vaan toisen päin, kun se on oikein päin. Joo. Ei se voi laittaa väärinpäin. Ei. Ei se muuten pysy siellä, ei se oo siellä ollenkaan. Kyllä. Ja porukka, tämä Terttu ja Pirjo ja nuo. Alas sinä puheenjohtajaksi meidän treeninkiin. Jos oot täälläkään unta nähty, en minä niin sanonut, kun mä sitten Miala. Niin, siihen ei pensionärshommaan. Eikö tähän meidän treeninkiin? Meidän puustaustreeninkiin, kun nehän hakee puheenjohtajaa. Jaa, siihen treeninkiin. Jaa. Mutta minä olen ajatellut, että jos minä menisin Leedamuutiksi. No menee Leedamuutiksi, joo. Niin, se on parempi. Niin on. Niin saan tutustua niihin kaikkiin ensiksi. Just niin. Ennen kuin kaikki menee ihan... Joo, ennen kuin minä sanon, että no minä olen uutfyörari sitten jo. Koko alue, ajattelen molemmat alueet, onko ne? Ei on, kuule se on ihan mahuutonta homma. Joo, se on koko alue. Joo. Oi ei, se on kauhea Hansvool. No, Eihän me tunnetakaan niitä ihmisiä, ei sitä, jotka toissa ei, ja sitähän minäkin sanoin, että minä ennen kuin minä tunne edes kuka on Styrels. Kopio. Missä ne on? Ei niitä on täällä. Vähän tulee sitten vasta kun ruoka on valmis. 3:00 meillä alkoi tämä. Onko tuolla takana? Ei siellä kannata mitään olla. Eihän siellä voi olla ketään. Niin. 15:00. On ne kyllä saamatonta porukkaa. Voi hyvää tavalla. Katoppa mitä sieltä. Näkyykö sieltä mitään? Voitko se katsoa nyt siitä mitään? En voi, mutta täytyy katsoa kotona sitten. Ja, voi harmin paikka. Ei kokki. No niin. Ottaa pikku pausi. Joo.